Siitä nappulasta. Tosta nappulasta, älkä näytöstä. Kuvaan vaan, kato meitä. Homma toimii. Siinä on kaupus. Kyllä mulla rahaa, enkä osta se sitten niinku missä sinappi. Kettä sinä? Vittu. Tuo on joku 60-luvun kaaplussa kortti, mikä sulla on. Kato nyt tota vittu. No niin, älä vaan. Oikeesti sitä on vittu 60-luvulta. Ei oo kallis. Euro 15. Euro 15 vai normaali? Ei, kun on tähän normaali. Jotain ihan normaali. Normi tosta noin. No niin, kuka ostaa sen vittu euro 15? Mä voin ostaa sen. Niin. No vittu, tää maksaa 2 sekeä. Hei, meitsi. Euro 35, vittu on mun rahaa, pakka. Rahaa on. Rahaa on saatana. Kyllä kyllä Jouni tykkää. Tommonen pieni limu vaan, eikö sitä isä? Mitä tästä tapahtuu? Näin homma toimii. Pistä semmonen sininen liekki, semmonen ihan... Toi kärryttää liikaa, niin vähän... Ei tuu happea. Voi vittu. Sieltä kypiäs tullut. Ei kun nyt ei ollu. Noniin. Nopee nyt sitten. Mikä kiire? Mulla on nälkä vittu. Ei tähän vaikuttaa utsamilla. Ei kun älä törmällä vielä, ensin kun oltais niinku ne rasvat poltettu pois. Tää pois. No niin, siihen vaan makkarat tulille. Noniin. Perkele. Nyt Jaanela tulee tähän, mitä pojat tekee? Kyllä tää on kielletty missään vittu säännössä. En mä usko. Syödä ja valmistaa ruokaa. Hei. Tää on niitä varmaan tarvitaan. Tulee ottaa. Joo. Hei, mulla on limuhuikkatauko, mis mun limu? Mikä tässä on mun makkara? Toi on mun makkara. Niin, kaikki näyttää hyvältä. Tää on sit muusille. Tää nyt ihan... Tää ei oo mitään perseen näköinen. Vähän niinku sitä. Sui tähän nää makkaraa vittu sisällä. Hei! Anna se vittu paketti nyt saatana! Hei! Nyt mä kuolan johonkin happimyrkytykseen. Ei nyt vittu ei jätkistä saa avasta pintaa. Alright! Ruoka tauti. En mä tiedä. Tää meidän. Otaan ne ottu jälleen niitä porana. Nyt sitä sinappia. Joo. Sinapin korkkaus. Meitä on aina kaiseminen kauan. Jätkät pitää saa. Ota! It's on my pants. No kyllä nyt aina yhdessä työalalle sinappiin voi olla. Ei siihen mennyt yhtään. Aina tänne. Tänne. Voi vittu, minä maksan. Vittu tää kortti saatana. Hei, mäkin haluun lisää. Vittu perkele, anna tää. Kyllä se limupulla mukaan. On tai kyllä. Viime kesäkausi aloitettu. Älä vaan terassikeli. Nyt kun on vappunen kaasupuiset mukaan tästä kaivarilla vittu. Tää kaikille makkaraa. Onhan mällisin vittu. Ei Ei anna se vittu sinappi. Vittu te kaikkeen saatana syrjitte mua. Eikö tiedä käyttää semmosen grillauspöntö, semmosen vitun pieni. Vittu te kyllä onnistuitte. Eikö teidän faijat oo opettanut miten sinappipurkkia avataan? Kotko ei vittu jokin sinappi seinillä. Saak vittu. Tää on vaan peli mulle, kato maailman ruudun takaa. Mikä ei tunnu miltä, mä vaan painan ruudun sata. Uupumatta kuljen eteenpäin ja duuna uutta plattaa. Kun viholliset ei voi mitään suurta suuta vastaa. Mä suoritan tehtäviä, kerään lisäelämiä. Etin nurkista erinäisiä lääkkeitä, mitä vetä sinne paikkaa mut kunto. Saa mut lentää, kaikki vastustajat antautuu kun saavun kenttää. Maisemat vaihtuu kun naiset ja bailut. Ja bonuspisteet saa jokaisesta naidust. Vaik koko pelin sisältö on laime ja vaisu. Se peitetään efekteillä, laitteilla ja kaijul. Mä luukutan niin pirusti et ilokeppiin sattuu. Painan niin paljon et mun iho kesii handus. Tää kaikki maistuu pulta niinku kilometrilla.